aina välillä lapsia mökötyttää. Paras lääke mökötykseen on sopiva annos tervettä reippailua. Huimala on pienen temmeltäjän paratiisi. Lapsi voi monista hauskoista vempeleistä valita mieleisensä ja muuttaa mieltänsä heti kun siltä tuntuu. Huimala piristää perheitä ja kaveriporukoita ja yksinäisille löytyy aina mukavaa seuraa. Huimalassa vietetään maan hauskimpia synttäreitä ja muiden järjestöjen tapahtumia. Ja mikseipä yrityksesi perheriennotkin. Jos lastenmeno hirvittää, ohjaamme vain aikuisillekin lapsellisen hauskat tiimitapahtumat. Rohkaise itsesi ja kysy vakava ehdotuksemme kevytkenkäisestä tapahtumasta. Huimalan vierailusta jää reipas mieli, kirkkaat silmät ja punaiset posket.